Halo, Moseas. Miguel, joo. Ai. Joo. Tuolla olivat ne. Eikö nyt ne ole aika huonoja? Niin, ne ei oo kovin hyviä. Jos mä vaan pystyisin... Jos mä vaan pystyisin jollakin tavalla vahingoittaa, että olisi hyvä. No mennään nyt tän. Mikä tuo on? Mikä tuo on? Ai sun kuollut ruumis! Halo? Mä itse on kuollut, joo. Pois näkyviltä. Eikö nyt tuntuu heikolta?